Joko? Joo. Hei. Laitahan nyt vähän vastusta sinne. Kai. Anna palaa. Selvä. Mikä se helvetti tässä? No Lassehan laittoi sulle EM-tason lukemattoman. Vai niin. No olipas se reipas ja urheiluhenkinen teko. Kuule Lassi, mä voitan noin sun pumpuliliakset ihan milloin tahansa. Otetaanko kilpailu? 5. No. 6. Meneekin. Hyvä oli. No niin. Aika paljon rautaa. Joo, no, sama se. Tasapeli on sama kuin tappio. Eihän tää vielä ole tasapeli. No, mulla on yksi yritys vielä jäljellä. No niin. Sopii yrittää. No niin. Yes. Ykkösestä lähtee. 1. 2. 3. Hyvä Ismo. 4. Vielä pari. Yksi vielä. Nouse. Ismo. Yksi. Semmonen skaba. No, tällä kertaa parempi mies voitti. Toi vanha rasitusvamma rupes taas vaivaamaan. Otetaan uusiksi, kun mä saan se kuntoon. Ihan koska tahansa. Tää on mahtava fiilis. Mikä hauissa? Oikein voivan mies. Varsinainen supertalkkari. No joskus sitä yllättää ihan itsekin. Kyllä tuommoisessa miehisessä mittelössä on alkuvoima, vaikka aikamoista äheilystä onkin. Muista venytellä illalla, ettei tuu paikat kipeäksi. Käskystä! Ismo. No ai, morjesta vaan. Ai. Onkos lihakset kipeät? Joo, vähän on jumissa, joo. Etkö sä muistanut venytellä? Taisi unohtuu. No, ei hätää. Mä tiedän, mikä auttaa. Äläs tulla. Kyllä tekeekin Edvardia, oi. Onks liian lujaa? Ei oo, kun ihan oi. Eiköhän tällä yksi kivistys lähde. Ai, toivotaan. Ai, ainakin mitään kipua tulee. Ai, ai. Oh. 2 Rainasta ukkoa ja sinä. No, selvä homma. Miten niin Rainasta? No, älä väitä, ettei se punttien heiluttelu tuntuisi sun lihaksissasi. Pikkasen. Panin merkille, että sulla oli siellä kaunis kannustajakin. No joo. Se voitto oli kyllä ihan mun tukijoukkoja ansio. No? No. Ihan hyvin menee, kiitos kysymästä. Ollaan tässä jo muutaman kerran Irman kanssa vähän tapaattukin. Saanto apua vähän lihashuollossakin. Sehän on hyvä. Minkälaisia lihaksia te huolsitte? Mulla on ihan vaan selkälihaksi. Vitsi.